Ei toi yksi ole, että Demosavicin viimeisellä on täällä paljon teidän kommentteja. Pekka Lyyski, minkälainen peli oli? No, peli ratkaisi tuomari tänään. 7 minuutin yliajan tietenkin hyväksynyt, että ei, että maali tulee 7.2. Ei ole meidän kärkipelaajan ihan väärin. Se tuli aika hyvin aikaa siitä mukaan, että joku meidän pelaaja istahti kentälle yhdessä semmoisen tuoreen taistelun tilanteessa. Jos näistä annettaisiin yliaika, niin jalkapallohan pitäisi pelata yhden tuntia, 5 minuuttia joka puoli. Että jos katsotaan tätä hommaa, niin muun mielestä tuomari vei jatkoa pistettä. Se on niin polttavin asia tietenkin tässä. Ei pussi mennä tasan, mutta näin on mun mielestä. Mä en voi käsittää sitä. Että itse pelistä mun mielestä me ensimmäisen jaksoa pelattiin kontrolloidusti hyvää jalkapalloa. Saatiin muuten hyvä maalipaikka, että alussa toisen jaksoa. HJK tuli vahvasti ja sieltä vauhtia päälle. Mielestäni puolustettiin niin hyvin, että edelleen oltiin ansaittelussa tästä. Mutta tuomme tänään reisiä meidän mielestä. Mikä oli ehkä sulle kotidebyytti takana? Aika hyvä loppu. No joo, tänään me kävi vähän tuuri kyllä. Jalkapallopelissä on aina 2 tavoitetta, että pelata hyvin ja voittaa. Ja kun pelaa hyvin, niin on mahdollisuus voittaa. Tai voiton todennäköisyys kasvaa, ja ei me tänään hyvin pelaa missään kohdissa. Tietysti kun oli ensimmäinen ottelu itselläni täällä, niin oli sen ilman muuta paremman esityksen. Ja sitä tietysti lähdetään taas seuraavissa peleissä hakemaan. Mun mielestä pelattiin Vaasassa muun muassa paljon paljon paremmin. Oli hyvin hidas ja varsinkin ensimmäisen puolen tekeminen. Kun me päästiin sitten pelin mukaan toisen puolen paremmin, Pekkakin tuossa vieressä sanoi, että sä olet käännössä peli meille, mutta silti kyllä meidän pitää saada niitä palautumien pelaajan liikkumiseen ja syöttämiseen paljon enemmän vauhtia ja tehoa ja parempia syöttöketjuja, jotta ne on tehokkaampia etenemisen kannalta. Työ jatkuu. Tai ehkä sitten voi sanoa, että se on alkanut. Näin se menee. Tietysti voitto on totta kai tosi tärkeä tässä vaiheessa, että niin kuin pisteiden valossa niin kausi ei ole alkanut HJK:lla mitenkään täydellisesti ja tietysti itsekin tässä muutama peli vasta ollut ja nämä voitot totta kai antaa niin kuin sitä hetkellistä rauhaa joukkueelle, että heille ei tule niin kovaa niin kuin painetta siitä, että päästään taas keskittymään seuraavaan peliin ja Rovaniemellä tietysti tavoite on pelata paremmin sitä kautta saada hyvä tulos. Toki mainitsit tuon toisen puolen alun oikeuta valmentaa. Mitä siinä vaihdettiin tavoilla? No juuri näitä asioita mitä sanoa, että meidän pitää käydä läpi palottoman pelaajan liikettä ja syöttämistä. Tavallaan perusasiat, että siellä kyllä löytyi niitä hyökkäysmalleja sekä laidasta että keskeltä, mitä ollaan harjoitettu, mutta me tehdään ne jotenkin hyvin verkkaisesti. Ja ei ole siinä semmoista hyvää rytmiä se tekemässä. Sitä pitää korostaa sitten taas seuraavaan peliin. Tätä toimittajien kysymykseen. Pekka, miten kaunis matsi? No, Janillahan on ollut evähtyminen takana ja tänään pelasin, mutta ei loukkaantunut. Sanotaan, että sanoin niin, että ei uskaltanut mitään loukkua asti, että olisi mennyt jotain liikkeitä. Siinä ei ole mitään. Ja minulla on tuon lonkan kanssa ollut lonkkaleikkauksen jälkeen vaikeuksia, että katsotaan nyt mikä hänen tilanne. Janika siinä on. No, en mä tekin vielä kerran ennenkin ole, mutta en mä niitä vuosia muista, että tässä on ollut niin muutama vuoden mukana. Kyllä meillä tänään oli lähellä jollain tavalla, mutta kuitenkin sitten oli kauan. Toisaalta maaleja ei sitä kai ajattelua.
mutta mun mielestä Espoota aika okei peli Helsingissä, että toi on vaikea kenttä pelata. Tänään varsinkin se oli satan, se oli hirveä liian tuossa matkoutsella, niin kun se on näin suuntaan. Pana, miten sä oot ruvennut opettamaan nyt tätä halvomaista pelitapaa joukkueella? Oletko sä niin tuonut vähitellen asioita, joita sä opetat? Vai ootko sä niin antanut kerralla sellaisen niin kuin ison kentin pelaajille sulateltu, että nyt ruvetaan pelaamaan näin? Kerro vähän sitä prosessia. Mä oon yleensä yhteen päivään mahtuu esimerkiksi niin, että negatiivinen transito, eli mitä tapahtuu, kun ollaan hyökätty ja menetetty palloa sen jälkeen, pallon menetyksen jälkeen vaihe. Sitten taas toisena päivänä, kun voidaan ajatella, että puolustetaan, keskitytään puolustuspelaamiseen ja myöskin vastahyökkäyksiin, koska ne kaksi asiaa kulkee käsi kädessä. Sitten sen takia puolustetaan, että saadaan palloa ja päästään nopeisiin hyökkäyksiin. Näitä vuorotellen käytännössä tässä näinä päivinä, kun tässä on ollut käytössä. Käyty läpi sekä videomateriaalin avulla, ollaan itse pelaajan paljon kolmas peli, kaksi peliä alla. Ja sitten totta kai siellä harjoituskentällä. Harjoituskentällä voidaan ehkä rajallisesti tällä hetkellä harjoitella, koska pelitahti on aika hurja ja kolme päivää koko ajan välissä. Pitää olla tosi tarkkana, ettei myöskään liikaa harjoitella. Eikä me liikaa olla harjoitettukaan. Se on aika minimissä kuitenkin siellä. Sitäkin tärkeimmäksi on se, että mitä se tunti harjoitellaan, niin käytetään jokainen minuutti. Vanha, sulla on nyt reilu viikko takana ja kolme olet paljon voittaa. Kuinka tyytyväinen sitten on ollut? No Vaasan jälkeen mä olen paljon tyytyväinen. Me pelattiin hyvä peliä Vaasassa. Olisin halunnut, että me oltaisiin pelattu tänään paremmin. Kyllä voitot on kivoja, ei siitä pääse mitenkään. Se on se sanon, että me pelataan, että voitetaan sen. Mutta se on todennäköisempää, että voitetaan, jos pelaa hyvin. Tänään niin pallo on pikkasen pohtineet. Miten on vielä Dempa pelaamista? Anteeksi? Miten on vielä Dempa pelaamista? Dempakin on tullut niin loukkaantumissa takaisin ja vähän on vielä vajaa pelaaja selkeästi ja pikkuhiljaa tulee sieltä varmasti parantamaan niin kuin ehkä joku tekee. Ettei Forssell pelasi 10 painoa, niin se myös edes ei ottanut samalla painoa. Enemmän uutinen se vasemmalla kuin tämä siirto. Minun mielestä oli vähän puutteellinen syöttö tässä sarjan alussa, niin sitä kategoriikin parantaa sitä. Ja tämä se menee, että jos ottelussa pitäisi olla jo tietoa siiskin mukana. Katsotaan sinne. Tuo Juho Mäkelä asiassa. Mitä? Tuo Juho Mäkelä asiassa. No on jo. Tuo paperi on kyllä paljon. Hänhän tuli tänään vasta Sveitsistä. Kiitos vaan teille.